seuraa kissaa. Tässä video. Joo, seuras on näin. Aina tota kissoi. Kerrankin oli semmonen, oli kirjoitus sit 20-vuotias, en muista mikä sen nimi oli. Se oli tämmöisessä hellaluunissa makaa. Se oli lempipaikka kuuma. Joo. Ei se varmaan ollut valkeaa. Huoli niistä kissanpoikista tuo. Niin, tota ne mulaa voittaa. Niin, niistä tulee semmosia villejä. Mm. En mä ammastu yhtään saanut kuvattua.